Hirvee. Tuli käytyä tuolla Varikauden hittymarketissa tekemässä pienet ostokset. Nyt ei tarvinnutkaan isoja ostoksia tehdä, kun tuolla jääkaapissa on vielä sapuskaakin. Mutta esitellähänpä nyt kuitenkin nämäkin kauppakassit. Otetaan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin, eikä pulmentulan bullshit tyyliin. Maitua. Maitua. Mas plask orangi. Plossa. Alkohol free glögg. Kamlastaan 2023. Ja sitten täällä on kaksi pusseroista. Purninpain häpänero chipsiä. Royal pellepeloton tyyppinen vahva peperoni. Ja mas plask orangi toinen. Ruunuherkku jauhenmaksaihvi myysillä. Kokikartanon skepaan kriisillä. Jahava palma. Jahava palma. Ja sitten täällä on toinen pussi. Karjesniemen kananpojan hynäjä vilei suikale. Herkkumaa linna 7 tippurin sinappi. Veilix helvire. Tomaattin kepsutti. Dolmio bolognäsä kastike spisy silli. Toinen pelleloton tyyppinen vahva peperoni. Jahava palma. Ja vielä kerta kiillon päälle. Jahava palma. No niin, semmoiset oli ostokset. Ei nyt kovin häävit. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi, oi. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavata uutta viikkoa kaikille. Se on morjes.